Mitä helvetti? Mitä? Haluut sä turpaas? No en. Niinkö? Kyllä. Missä? Musta mies! On. Mitä? Häh? Mulla on velkoja. Niin varmaan, joo. No on. Ja nyt ulos täältä. No en. Ja sä lähdet. Missä? Täällä on. Mitä? Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Ja nyt ulos täältä. No en. Ja nyt ulos täältä. No en. Haluut sä turpaas? No en. Ja sä lähdet. Niinkö? Kyllä.